So we're not going to talk about politics. We're going to talk about multiple myeloma and try to sort of frame the new advances in the management of this disease, where we were and where we will be. En aio tässä suinkaan puhua politiikkaa, vaan nyt puhutaan multipelimyöloomasta ja siitä, missä on aikaisemmin menty ja missä nyt ollaan menossa ja mitä sitten tulevaisuus tuo tullessaan. Okay. So this is sort of the schema of the treatment of patient with multiple myeloma. So we have steps, you know, when we see them first, we give something called induction, we do consolidation or stem cell transplant, and then maybe maintenance or post-consolidation. And then, unfortunately, a lot of patients do relapse, so we have to do a rescue. Tässä näkyy sitten sun hoitoskeema tai hoitomalli, miten se tällä hetkellä tapahtuu, miten ensinnäkin annetaan alkuhoito, sitten tulee konsolidaatio tai vakautushoito, sen jälkeen siirrytään ylläpitovaiheeseen ja sitten valitettavasti myöskin tauti uusiutuu ja mitä tehdään siinä vaiheessa. So in the old day, we have very limited options for inductions. We had high-dose melphalan for stem cell transplant and very few options for consolidation or maintenance. Ennen vanhoina aikoina oli hyvin vähän vaihtoehtoja, millä hoidettiin. Oli ensinnäkin nämä entiset hoidot, vinkristin, doxorubisiini, injektiot ja dexa, ja sitten sen jälkeen kantasoluhoito, ja sen jälkeen sitten oikeastaan ei paljon mitään tai muutama vaihtoehto. But today we have many new options, and we have also many options at time of relapse. When things work well in the time of relapse, these drugs will move to early stages in the management of myeloma. Ja nykyisin on huomattava määrä erilaisia vaihtoehtoja, ja sitten vielä jos tauti uusiikin on vaihtoehtoja, ja jos asiat menevät hyvin eteenpäin, sitten näitä oikeanpuoleisia käytetään myöskin siinä vaiheessa, kun hoidetaan sitä varhaisen vaiheen myeloomaa. So my goal today is to highlight some of the new use of these drugs and also highlight some of the new approaches to treat multiple myeloma. Tavoitteena on myös kertoa joitakin tärkeitä seikkoja näistä uusista lääkkeistä, joita käytetään, ja myöskin sitten uusista lähestymistavoista multipelin myelooman hoidossa. Okay. So the first thing, one of the most important concept, I think, is the depth of the response. How much myeloma we get rid of. So the more we eradicate myeloma, the better the outcome for the patients. For example, if you achieve a 90% reduction, that's called VGPR, or 100% reduction, that's called complete remission, you're going to live longer than patient who achieve less depth of response. Nimenomaan tarkoituksena on se, kuinka hyvä vaste saadaan aikaan, ja perusperiaatehan on se, että pyritään poistamaan multipelimyeloma niin paljon kuin mahdollista. Sitä kuvataan näinä vastearvoina, jos on erittäin hyvä vastearvo, eli VGPR. Se tarkoittaa sitä, että vaste on 90% tai 90% suurin piirtein, ja vastaavasti sitten, kun saadaan täydellinen vasteaika, eli 100% vaste, se vaikuttaa myöskin sitten potilaan jäljellä olevaan elinaikaan. That's good. Thank you. The other important concept evolving in multiple myeloma is what we call minimal residual disease, is to get rid of a lot of myeloma. Because if you just get rid of small amount of myeloma, it doesn't take too long to relapse. But if you get rid of a lot of myeloma, it may take forever to relapse, and maybe you'll never relapse if we achieve an MRD, minimal residual disease, negative status. Yksi tapa, millä myöskin kuvataan, on se, että saadaan aikaan tämä MRD, eli siis minimaalinen jäännöstauti, vähimmäinen jäännöstaudin määrä. Ja se tietenkin näkyy myös siinä, kuinka pitkään sitten menee ennen kuin tauti uusiutuu. Joko lyhyempi aika tai sitten pidempi aika jopa ikiajoiksi. Ja tavoitteena on tietenkin se, että päästään siihen, että tauti ei lainkaan uusiudu. Ja varsinkin jos tulee niin sanotusti MRD-negatiivinen tila, silloin sen taudin uusiutuminen on huomattavasti vähemmän todennäköistä. So MRD become a goal or become part of a new sort of criteria for response, and also become part of a new sort of endpoint to clinical trials. If we want to check a new drug or a new combination, if they achieve an MRD negative state, that's a good combination. Ja myös nämä MRD-tavoitteet sitten näkyvät siinä,
kun on asetettu aivan uudet tavoitteet sille, minkälaisia vasteita hoidolle halutaan. Ja myöskin se näkyy sitten kliinisissä tutkimuksissa ja niissä päätetapahtumatavoitteissa. Kun on esimerkiksi uusi lääke, jota tutkitaan, tai uusi yhdistelmälääkehoito, jota tutkitaan, niin pyritään siihen, että se MRD, eli se vähimmäinen jäännöstauti on negatiivisella. So how do we check for minimal residual disease? This is a little complicated slide, but we have something called flow cytometry base. We have something called next generation sequencing, or sequence the myeloma specific genes, or we can use imaging study. So the advantage of the flow, you don't have to have the initial samples from the bone marrow. Ja tässä näkyy sitten ehkä hieman monimutkainenkin kaavio siitä, minkälaista tekniikkaa voidaan käyttää, kun tarkkaillaan sitä MRDtä. On se niin sanottu NGF, joka toimii virtaussytometrialla, vastaavasti NGS, joka on sitten sekvensointimenetelmä, jossa sekvensoidaan, eikä tarvitse välttämättä olla se alkuperäinen myeloomageeni siinä. Ja sitten on kuvantamismenetelmät. So the sequencing required that you have the initial sample, so you know what you're going to sequence. Eli siis sekvensoinnissa tarvitaan ne alkuperäiset myeloomanäytteet, vastaavasti se oli se sytometria, virtaussytometria, jossa ei tarvittu. The sensitivity of the sequencing is better than the flow, a little bit more sensitive. Ja myöskin sekvensointimenetelmä on hieman tarkempi, herkempi kuin mitä se virtaussytometria-menetelmä. These two assays, the flow cytometry and sequencing, is based on taking a sample of bone marrow. So we know that myeloma can be sort of patchy, and one area will have a lot of disease and some don't. For that reason, we may need to include imaging studies, such as a PET scan, as part of assessing MRD negative state. Ja nämä sekvensointi- ja virtaussytometrian tekniikat vaativat sen, että on luuydinäyte, ja luuytimessä saattaa olla niin, että ei ole ainoastaan yhdessä paikassa sitä tautia, vaan sitä voi esiintyä myöskin ikään kuin läiskittäin. Silloin tarvitaan tueksi vielä kuvantamiskokeita, jotta voidaan todentaa asia tarkemmin. So why MRD negative state is important? Because when patient achieve MRD, is actually a negative state is better than complete remission. Patient are living longer and also taking them longer to relapse. Ja miksi nimenomaan halutaan päästä siihen negatiiviseen vähimmäiseen jäännöstautiin? Siksi, että jos potilas on päässyt siihen tilaan, hänen tilanteensa on parempi kuin se, että hän olisi täydellisesti toipunut, eli vaste olisi täydellinen, elää pitempään. So that become a way to measure the effectiveness of a new combination. Näin voidaan sitten myös mitata uuden lääkkeen tai uuden lääkehoitoyhdistelmän teho. Because we all want the patient to live longer and hopefully take forever to relapse if they do. Toki meidän tavoitteemme on se, että potilas elää kauemmin ja toivottavasti myöskään tauti ei koskaan uudistu tai ainakin mahdollisimman pitkän ajan päästä. Okay, so can we achieve something like that with newer combination? So this is a clinical trial showing what is the role of carfilzomib with lenalidomide in a newly diagnosed patient. Voidaanko tähän sitten päästä? Tässä näkyy tutkimuksen otsikko, jossa siis on käytetty yhdistelmää carfilzomidi, lenalidomidi ja sitten dexametasoni. In the US, obviously, probably like Europe, we use bortezomib or Velcade with lenalidomide. Ja vastaavasti USA:ssa varmaan täälläkin käytetään sitä bortezomidia vastaavasti varmaan ehkä myös täälläkin. So I'm not going to go through this slide, it's a little complicated, but basically what it shows in induction treatment, some patients had a stem cell transplant and some patients stayed on the combinations. Enkä aio tätä käydä läpi täydellisesti, mutta siitä näkyy se, että joillakin potilailla oli sitten alkuhoidon jälkeenkin oireita ja vastaavasti toisilla ei ja toisilla sitten oli niitä enemmän. So in this early trial, what we're going to learn is the impact of a new combination with or without stem cell transplant. Ja tässä varhaisen vaiheen tutkimuksessa tutkitaan sitä, mikä vaikutus on joko ilman kantasolusiirtoa tai kantasolusiirron kanssa, kun hoitoa annetaan. So this is the result without stem cell transplant, and what you can see is that everybody almost responded, but
also after 8 cycles, there was a high rate of a stringent complete remission, eradication of the myeloma with a normal free light chain assay. Ja tässä vasemmalla nähdään myöskin sitten hoito, jossa oli kantasolujen, ei tehty kantasolusiirtoja. Nähdään, että 8 hoitosyklin jälkeenkin vaste oli hyvä, joko lähes täydellinen tai täydellinen vaste, tai sitten myöskin vaste, johon liittyy vielä niitä lisäehtoja. So if you combine this new combination with now stem cell transplant, you're getting almost 69% of the patients after 8 cycles achieving a stringent complete remission. Vastaavasti, jos yhdistetään vielä tämä yhdistelmähoito kantasolusiirtoihin, niin lähes 68% potilaista pääsee siihen tilanteeseen, että on täydellinen remissio, täydellinen vaste. Lisäksi vielä toteutuvat ne lisäehdot. And after 18 cycle, the majority of the patient have an excellent eradication of myeloma. Ja 18 hoitosyklin jälkeen potilailla on lähes täydellisesti poistunut myelooma. So in the US now we're comparing in a study this combination to the old bortezomib, lenalidomide, dexamethasone to see which one is going to be more efficacious. Ja USAssa nyt verrataan sitten tätä hoitoa siihen vanhempaan hoitoon, missä käytettiin sitä Velcaidea ja lenalidomidia ja dexamethasonia. Anteeksi vaan, nämä on hankalia lausua nämä eri lääkkeet. So the question is that does it lead to MRD negative state? And in this, what you're seeing that even in the absence of autologous stem cell transplant, you're getting a large number of patients, 50% with a flow cytometry getting MRD negative, 40% with sequencing. When you add stem cell transplant, you can see that a large number of patients achieving MRD negative state. Ja tässä kuvassa näkyy, kun on verrattu sitä, miten MRD kehittyy, ja tässä on käytetty virtaussytometriaa, ja tässä vastaavasti, jos on käytetty kantasolusiirtoa, lähes 50% pääsi siihen MRD-tilanteeseen, negatiiviseen tilanteeseen, ja vastaavasti 40% ilman sitä. So I think this is a very good induction that worth testing with a newer combination in newly diagnosed patient. Tämä myöskin hyvä alku, kun testataan uutta monilääkehoitoa erilaisilla potilasryhmillä. Okay. Now on to the sort of the exciting new era is the monoclonal antibody. So these are proteins that bind to something on the surface of the myeloma cells and help destroy these cells. Jo aika kiintoisa tutkimusalue tällä hetkellä ovat monoklonaaliset vasta-aineet. Ne ovat sellaisia, jotka sitoutuvat sinne solun pinta-antigeeniin. So there are several targets on myeloma cells that are attractive to be sort of targeted to develop antibodies to help eradicate these myeloma cells, such as SLAM-F7 or CD38. On useita kiinnostavia kohteita, joihin nimenomaan tutkimus pureutuu, kun pyritään löytämään näitä vasta-aineantigeeneja, esimerkiksi juuri tämä SLAM-F7, CD40 pinta-antigeeneihin vaikuttavat. So what you see here is that there's a large number of antibodies either been approved already or they are in development against these molecules. Näette jo tästä kaaviosta, että on paljon vasta-aineita, joiden käyttö on joko hyväksytty tai ne ovat tällä hetkellä kehitteillä tai hyväksynnässä, joita voidaan käyttää juuri näitä antigeeneja vastaan. So one example is daratumumab, the other one is elotuzumab, and I'll show you data on that. Yksi on daratumumab ja toinen elotuzumab, ja kerron teille niistä vielä lisätietoja. Now the other thing is that there is an antigen that people are now testing called BCMA or B-cell maturation antigens, where we have antibodies, but also we have a cytotoxic T cells. I will also mention that later. Ja toinen kiinnostuksen kohde on niin sanottu BCMA, eli B-solun maturaatioantigeeni, joka on sitten vastaavasti sytotoksisuuden tutkimusaiheena, ja on muitakin tällaisia, puhun niistä vielä myöhemmin. So the first drug I will talk about, or monoclonal antibody, is elotuzumab, which basically what it does, it's sort of engage a cells that we have in our body called natural killer cells. These are immune cells that help destroy foreign cells. So engage this natural killer cells with the myeloma cells and kills it that way.
Seuraavaksi puhunkin elotutsumabista, joka on sellainen monoklonaalinen vastaine, joka sitoutuu siihen luonnolliseen tappajasoluun, NK-tappajasoluun, joka vastaavasti immuunijärjestelmässä tuhoaa vieraita soluja. So what are some of the sort of data on this drug? Well, first of all, I think as a single agent, this is not a very effective drug. They did not see any objective response when the drug used alone. Tässä näytän teille, miten elotutsumab on toiminut, ja näette selvästi, että yksittäisenä hoitona, siis monoterapiana, se ei toimi kovinkaan tehokkaasti. But when it was used with Revlimid, for example, lenalidomide, or used with bortezomib, what you're seeing here is that there are responses better than when Revlimid used alone, and so it enhances the immuno effect of some of the drugs like Revlimid. Näkyy myöskin tässä se, että tässä toisella rivillä, kun sitä on käytetty yhdistelmänä lenalidomidin ja dexamethasonin kanssa, vaste on ollut parempi kuin mitä jos olisi käytetty yksinään ja vasten nimenomaan immuunijärjestelmä. What was the last one you mentioned? Within the immune system and then sort of enhance the immunomodulatory effect of Okay. Revlimid, Revlimid. yeah. Mm-hmm. Ja sitten se myöskin vahvistaa sitä rabomidin immuunijärjestelmää vahvistavaa vaikutusta. So this drug have been tested in relapse setting, but now there is a group that tested in newly diagnosed patients, and they used it in sort of standard induction called RVD, and they seeing an overall response rate of 97%, and 65% of the patient achieved a good reduction in myeloma. Ja nyt sitä on sitten testattu tätä kakkosjärjestelmää verraten, toisen rivin järjestelmää verrattuna tuohon neljännen rivin järjestelmään, missä on käytetty yhdistelmää elotutsumab, lenalidomidi ja bortezomib. Ja vastaavasti siinä kokonaisvaste oli 97% 4 hoitosyklin jälkeen ja sitten erittäin hyvä osittainen vaste yli 65%. So the take-home message about this drug, elotuzumab, is that single agent activity is none. Tästä voi pitää sen mielessään, että monoterapiassa elotutsumab ei ole tehokas. It's a good partner for drugs that enhance the immune system. Se on hyvä kumppani, kun hoidetaan sitä yhdessä, hoidetaan niiden lääkkeiden kanssa yhdessä, jotka myöskin vahvistavat immuunijärjestelmää. And finally, it may work better early in the stage of the disease when the patient still have adequate immune system around. Todennäköisesti myös saattaa toimia paremmin silloin taudin varhaisessa vaiheessa, kun henkilön immuunijärjestelmä on vielä hyvässä kunnossa. Okay? So the other antibody is daratumumab, which is a monoclonal antibody that binds to CD38. Toinen tällainen vastaava monoklonaalinen vasta-ainevalmiste on daratumumab, joka sitoutuu tähän C38-antigeeniin. So it works directly may kill the myeloma cells, but also bring part of the immune system to help this antibody works better. Sekä suoraan voi tappaa myeloomasoluja, mutta kaiken kaikkiaan toimii siten, että tämä järjestelmä toimii kaiken kaikkiaan paremmin. And by itself, 18 out of 29 patients in phase 1 study responded. Ja jo sinällään yksin käytettynä 18 potilasta 29 joukosta ykkösfaasin tutkimuksissa myöskin saivat vasteen hoidolle. So this is just the data to show you as a single agent, 31% of the patient responded. Ja tässä näkyy, kuinka jos sitä käytettiin monoterapiassa, eli yksilääkehoitona, niin 31% potilaista sai vasteen hoidosta. So the question is, how does it do when we combine it with other drugs, like for example, daratumumab with Revlimid dex versus Revlimid dex? Kysymys onkin siitä, että kuinka se sitten toimii yhdistettäessä muihin lääkehoitoihin, eli daratumumab, rabomidin kanssa ja dexamethasonin kanssa. So in this trial, what they put on a lot of patients who have been treated before. Some of them were high-risk patients. Some of them have received stem cell transplant. Tässä kaaviossa näkyy se, kuinka on hoidettu erityyppisiä potilaita. Joitakin noita on hoidettu jo paljon monilla lääkehoidolla aikaisemmin. Toiset ovat saaneet myöskin kantasolusiirron.
And some of them obviously have been treated with Revlimid and Velcade before. Ja jotkut heistä ovat saaneet myöskin Velcade- ja Rabomid-hoitoa aikaisemmin. Nyt toivottavasti tiedätte, mitkä on ne Velcade ja Rabomid, kun mä en pysty niitä muistamaan, mitä ne alkuperäiset geneeriset nimet on. So how did they do? So first of all, I mean, I think this is showing you the survival without relapse. Where you're seeing here is that when you add daratumumab to Revlimid Dex, the curve on top is usually better, and you can see that the progression-free survival is 76% versus 49%. Tässä kuvassa näkyy sitten hoidon teho ja se myöskin, mikä on se prosentuaalinen määrä siitä, että tauti ei etene. Ensimmäisessä kaaviossa nähdään juuri daratumab ja Revlimid yhdessä ja sitten vasta toisessa se Revlimid itsekseen ja ylemmässä 76% oli se taudin aika, jolloin tauti ei etene, vastaavasti 49% sillä yksittäisellä hoidolla. So basically, daratumumab, when it's combined with Revlimid, is giving you a high rate of response, but also giving you much deeper eradication of myeloma. You can see here this very good partial response and complete remission is 49% versus, or 48% versus 20%. Näette myöskin tässä kaaviossa tai pylväessä vasteosuuden, joka kuvataan siis ORR:nä, ja sen kuinka myeloma todellakin vähentyy ja 66%, So basically, yeah, I mean, getting rid of more sai myeloma näitä is better. osittaisesti erittäin hyvän vasteen. Eli todellakin siis myeloman vähentyminen on parempaa. Okay, so response is better. And they did look for MRD negativity with different sensitivity, and with less sensitive or more sensitive, the combination of Dara Revlimid produce higher rate of minimal residual disease negative state. Kun tutkittiin sitä MRD-negatiivisuutta, niin nähtiin, että sillä yhdistelmähoidolla vaste oli parempi, herkkyys reagoida hoitoon oli parempi, kun yhdistettiin daratumabia ja Revlimid. And also worked in what we called high-risk cytogenetics, patients who were difficult, to respond when you add daratumumab, worked well, and maybe because daratumumab worked on the surface, doesn't really care what's inside the myeloma cells. Ja kun sitten tutkittiin niitä korkean riskin potilaita, eli potilailla, joilla on korkea riski saada tauti uudestaan, niin erityisesti kun lisättiin daratumabia hoitoon, se toimi todella hyvin myös heidän osaltaan. Ja se johtuu siitä, että se nimenomaan vaikuttaa niihin myelooman pintasoluihin tai pinta-antigeenisoluihin. Good. So, and that probably translated with early follow-up to improvement in overall survival. People living longer if they get the triplet versus the two drugs. Ja tässä myös näkyy se sama tilanne, eli se elonjäämisluku kaiken kaikkiaan, jos annetaan kolmoishoitoa sen sijaan, että jos annetaan vain kaksoislääkehoitoa. Sure. So now on to the other exciting thing in myeloma therapy is what we call CAR T cells. It's a chimeric antigen receptor. These are cytotoxic lymphocytes from the patient, genetically modified to attack myeloma. Seuraava erittäin kiehtova uusi hoitolaji on tämä CAR-T, immuuniterapia, eli siis CAR-T on tämmöinen kimeerinen antigeenireseptori, joka vastaavasti sitten on myöskin tällainen sytotoksinen T-solu. Okay, so how do we do this? So the first step is that we have to collect T cells from the patient. It's like we collect stem cells. So we do leukapheresis, we get the T cells from the patient. Kuinka sitten toimii? Ensinnäkin kerätään potilaalta T-soluja leukoforesin avulla. And then we introduce new genes, two of them, via a viral vector into the cells. This is the viral particles that had two new genes. Sen jälkeen sitten potilaan soluihin, jotka on kerätty, saadaan aikaan uusia geenejä virusten avulla, jolla on siis kaksi eri geeniä, joilla ne sen tekevät. So one gene will help recognize the myeloma cells. Ja näin kun se geeni sitten auttaa sitä myöskin tunnistamaan ne myeloomasolut,
And the other gene is a co-stimulatory molecules that help bring on the killer functions of these cells. Ja toinen viruksen geeni on sellainen molekyyli, joka sitten auttaa myöskin sitä tappajasolua tunnistamaan ne toiminnot ja auttamaan sitä solujen toimintaa, kun ne tuhoavat soluja. So this process will take about 9 weeks. Prosessi kestää kaiken kaikkiaan 9 viikkoa. And then after 9 weeks, you have these cells, you infuse them back to the patient. Sen jälkeen ne sitten annetaan tavallisena verensiirtona potilaalle. So the first target that people used was called CD19. Eli ensimmäinen kohde oli se, mitä kutsuttiin CD19. So CD19 is not a very good target for myeloma patient in general, but that's the only target they had in this initial trial. Eli näissä ensimmäisissä kokeissa, vaikka se ei olekaan erittäin hyvä, kun tutkitaan myeloomapotilaita, mutta kuitenkin se oli se ensimmäinen, mitä käytettiin, kun ensimmäisiä kokeita tehtiin. So this is an example of a patient who did very well with this treatment. Tästä näkyy esimerkki, jossa potilas reagoi erittäin hyvin hoitoon. So first of all, I'm going to tell you the story of this patient who had IgA myeloma and had multiple treatment and progressed on all these different treatment. Tässä potilaalla oli IgA-myeloma ja sitten hän oli saanut useita eri hoitoja. Tässä näkyy, kuinka hoitoihin sitten vaste kehittyi. So when she went on the trial, her bone marrow was full of myeloma. Kun tutkimuksen alussa luuytimessä oli myeloomaa joka puolella. And so the patient underwent some chemotherapy to reduce the myeloma volume, but then got these CAR T cells at this point, and you can see she still had a lot of myeloma around. Ja ensin potilas sai aika paljon kemoterapiaa myöskin, jotta vähennettäisiin myeloomaa, ja sitten hän sai sen CAR T-soluhoidon. So when she got the CAR T cells, the myeloma started going away, and when they looked in the bone marrow, it was completely empty of any myeloma. Ja hoidon jälkeen myeloma alkoi vähentyä, ja kun sitten katsottiin luuyidinnäytettä, niin siellä ei näkynyt myeloomaa laisinkaan. So this is really, 20 years ago we were trying to generate these cytotoxic T cells, and I didn't think we will ever accomplish that. This is the first time we are generating what we called living drugs. Ja 20 vuotta sitten yritettiin valmistaa tällaisia sytotoksisia T-soluja, mutta siinä ei onnistuttu lainkaan. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun saadaan niin sanotusti eläviä hoitoja aikaiseksi. So, but I told you that, the CD19 is not a good target. How can we improve on that? So the one improvement is working on this antigen called B-cell maturation antigen, which is expressed on normal and malignant plasma cells, but there are now CAR T cells against this target. Sanoin jo, että se CD19 ei ollut mikään hyvä kohde, ja nyt onkin uusi kohde, joka on se BCMA, eli B-solujen maturaatioantigeeni, joka ilmentyy sekä normaalissa että myöskin pahalaatuisissa plasmasoluissa. Ja nyt meillä on myös sitten se CAR T-solu sen hoidoksi. So these are the BCMA on the surface of myeloma cells. Vihreät ovat siellä niitä BCMA. Mm-hmm. So they generated these T cells that are genetically modified to attack these targets. Sitten luotiin T-soluja, joita pystyttiin geneettisesti myös muokkaamaan niin, että ne voivat hyökätä niitä kohdesoluja vastaan. So these are the genetically modified T cells. Tässä näkyy siis geneettisesti muokattu T-solu. Yeah. And so these are the patient's own T cells with this 2 genes, attacking these cells. You generate them, they expand, they go bind to the plasma cells and eventually destroy them. Ensin näkyi potilaan omat T-solut, joita sitten muokattiin niillä 2 geenillä, jotka olivat siellä viruksissa. Sen jälkeen sitten ne hyökkäävät sen varsinaisen kohteen kimppuun ja näin käy. So does that work in patients? Toimiko se sitten potilailla? So let's find out. There are 2 studies presented this year, one from China and one from America, on using CAR T cells against BCMA. Tänä vuonna on tullut tulokset 2 tutkimuksesta, yksi Kiinasta, toinen USAsta, jossa on käytetty näitä CAR T-soluja. So the first trial was the Chinese trial. This is LCAR B38 study.
And basically, what they showed is 33 out of 35 patients who were treated had responded to this CAR T-cells. Tämä ensimmäinen tutkimus oli Kiinasta. Siinä käytettiin tällaista LCAR-B38 soluterapiaa ja sitten 33-35 potilaasta sai hoitovasteen. And what's exciting is that 14 patients had a complete response. Kiinnostavaa on se, että 14 potilaalla vaste oli täydellinen. And after 1 year, 5 of the 5 first patients, they still maintained their response. Ja vuoden jälkeen kuitenkin vielä 5 ensimmäistä potilasta edelleenkin ovat olleet siinä vasteessa, eli tauti ei ole uusinut. So obviously this was a phase 1 study trying to test the safety of these cells. And in this phase 1 study, 14 patients had a complete response. That is progress. Tämä oli ensimmäisen vaiheen tutkimus, ja silloinhan tutkitaan valmisteen turvallisuutta, ja kuitenkin erittäin hieno tulos oli se, että 14 potilasta edelleenkin sai sen täydellisen vasteen. So the other study is the US study, also phase 1 study, trying to test the safety. And this is the schema of it. You know, they get some cytoreduction and then you give them the CAR T cells. Ja toinen tutkimus tuli sitten USAsta, taas ensimmäisen vaiheen tutkimus, testataan turvallisuutta ja siinä saatiin ensin syklofosfamidia ja muita sytotoksisia aineita, sen jälkeen sitten CAR T-soluja. So obviously this is a smaller study than the Chinese one, 11 patients. Potilaiden määrä oli kuitenkin pienempi, siis 11 potilasta. And what were they trying to do is find the safest dose to give, you know, how many cells to give, 5 times 10 to the 7, 50 million cells to, billion cells, you know. Ja turvallisuutta tutkittiin siinä samalla myöskin sitten testattiin, mikä annos oli se parhain ja turvallisin, oliko se 5 kertaa 10 potenssiin 7, eli 50 miljoonaa, vai oliko se 50 tai jotain biljoonaa. So let me show you some of the results. One patient had a progressive disease, and one patient had a stable disease. Ja esittelen joitakin tutkimustuloksia. Yhden henkilön tauti eteni, toisen tila oli vakaa. So that means, one patient didn't respond, but there were 4 patients who had a partial response. Eli siis yksi ei saanut vastetta. Sitten 4, joilla oli osittainen vaste. And 2 patients had 90% reduction in myeloma. 2 myeloma väheni 90%. I'm sorry, 1. And 2 had a stringent complete remission. Ja 2 sitten oli sellainen tilanne, että oli sekä täydellinen vaste, että myöskin vielä ne lisäehdot toteutuivat. Let's go back. So basically what they learn is that you can go up on the dose, and when you give higher dose, you get better responses. Perustulos oli se, että annosta voi nostaa, ja mitä parempi korkea annos, sitä parempi myöskin vaste. So you need to infuse more CAR T cells to get a better response. Eli niitä CAR T-soluja täytyy infusoida enemmän, jotta vaste parantuu. So are these safe? There's still some issues need to be addressed with CAR T cells. Ovatko nämä sitten turvallisia? Joitakin asioita vielä on auki, joihin täytyy puuttua, kun näitä CAR T-soluhoitoja käytetään. So, the first issue is this called cytokine release syndrome. It's like a septic shock. Ensimmäinen asia, johon täytyy puuttua, on tämä vaikea sytokiinioireyhtymä. So the patient get fever, low blood pressure, some kidney damage in few patients, and shortness of breath. Tulee kuumetta, verenpaine nousee, munuaisvaurioita ja myös hengenahdistusta. So in the Chinese study, the rate was 14 patients showed that, but most of it was grade 1 and grade 2, mild form of it. Kiinalaisessa tutkimuksessa tämä havaittiin 14 potilaalla, mutta useimmat olivat kuitenkin joko lieviä sivuvaikutuksia tai sitten keskivaikeita. And also in the American study, mild to moderate cytokine release was seen in 73% of the patient. Saman tavoin USA-laisessa tutkimuksessa myöskin nähtiin sytokiinien vapautumista johtuvia joko lieviä tai sitten keskivaikeita haittavaikutuksia, 73%. Yeah, so the goal of CAR T cells today, to improve on that, number one is that we need to improve the specificity
of these cells and then improve the safety of these cells. 2 asiaa, joita täytyy parantaa. Ensinnäkin se, että ne tehoavat tarkemmin siihen tavoitekohteeseen, ja toinen se myöskin, että niiden turvallisuus on parempi. Good. So to overcome the need to take T cells and generate these cytotoxic T cells in the lab, some groups are working on something called BITE, a complex molecule. Sen sijaan, että täytyisi ensin ottaa niitä T-soluja ja sitten luoda uusia laboratoriossa, niin jotkut ovat kehittäneet tällaisen BT-järjestelmän. BT on siis kaksoisspesifinen T-soluja rekrytoiva vasta-aine. So the molecule has 3 different parts. Molekyylissä on 3 eri osaa. The first one is the CD3, which brings on the T cells, the important cells to kill the myeloma. CD3 on yksi niistä. Se nimenomaan hakee ne T-solut, jotka tarvitaan myelooman tappamiseen. And then engage the myeloma cells via the BCMA. Vastaavasti sitten myeloomasolut BCMAn kautta saadaan siihen mukaan sitoutettua. And when the T cells and the myeloma cells together, the toxic granules will destroy the myeloma cells. Ja kun ne T-solut ja myeloomasolut ovat siinä yhdessä, niin tulee sellaisia toksisia kristalleja, jotka sitten tuhoutuvat. So basically, this T cells bind to this molecules, the BITE, bind the myeloma cells and then destroy the myeloma. Eli oikeastaan siis T-solu sitoutuu siihen molekyyliin, joka sitoutuu siihen myeloomasoluun, ja sitten se kokonaisuus kuolee. So there are many companies that are working on producing such BITE or bispecific T cells molecule. Monet yritykset tällä hetkellä pyrkivät valmistamaan ja yrittävät valmistaa näitä BITE-molekyylejä. So we'll have some data at the American Society of Hematology meeting in December on these. Joulukuussa sitten Amerikan hematologian yhdistyksen kokouksessa näistä kuulemme lisää. So the other way we can explore new treatments in myeloma is to overcome something called sort of immunosuppressive microenvironment within the bone marrow. Toinen keino, jolla voidaan myöskin hoitaa myeloomaa, on se, että päästään yli ikään kuin tällaisen immunosuppressiivisen mikroympäristön, eli voitetaan se ympäristö. So basically the immune system of patient with myeloma is paralyzed. Oikeastaan voidaan sanoa, että myeloomaa sairastavan ihmisen immuunijärjestelmä on ikään kuin halvaantunut. It doesn't recognize myeloma and it doesn't kill the myeloma cells. Se ei tunnista myeloomasoluja, se ei myöskään tuhoa niitä. And some of the pathways is called programmed cell ligand, PDL1 and PD1. So at neutralizing this protein may awake the immune system to recognize myeloma cells and kill it. Ja on erilaisia kohteita sitten, joihin voidaan vaikuttaa nimenomaan esimerkiksi PDL1 ilmentymiseen, ja tässä on muitakin vastaavia lyhenteitä käytetty, CD8 ja niin poispäin, ja näin voidaan sitten myös myeloomasoluja poistaa sieltä immuunijärjestelmästä. So this is a trial published by the group at Maryland looking at a checkpoint inhibitor in combination with pomalidomide in relapse patient. Tässä on Marylandin tutkimusryhmän tutkimus, jossa nimenomaan tarkastetaan, kuinka tämä vaikuttaa siihen immuunijärjestelmän säätelykohtaan, kun käytetään pembrolizumabia yhdessä pomalidomidin ja dexamethasonin kanssa. So this molecule is a humanized antibody that bind to PD1 and sort of turn the immune system on. Myeloma cells are recognized and killed. Tässä on kyse humanisoidusta vasta-aineesta, joka yhdistyy tähän PD1-reseptoriin, ja näin sitten vaikuttaa siihen, että myöskin myeloomasoluja voidaan tappaa. So these are the characteristics of the patient, typical relapse refractory patients with multiple line of therapy. Tässä näkyvät, minkälaisia potilaita oli siellä potilaspopulaatiossa, mikä oli se aiempi tilanne, oliko hoitoon vastaamaton tauti tai muuta vastaavaa. So you can see how refractory they were. So first of all, what were the adverse events that they see? What are the side effects that they saw?
There were a lot of grades, fever, low counts, but the severe form were probably related to pomalidomide causing low white count. But this is what I think people are more interested in, the immune reactions. Are you awakening the immune system too much that you're having side effect related to autoimmunity? Ja tässä näkyy erilaisia haittavaikutuksia. Oli kuumetta, erilaisia alhaisia valkosolumääriä ja pomalidomidi erityisesti näyttää liittyvän niihin, mutta erityisesti kiinnostaisi, minkälaisia vaikutuksia sillä oli immuunijärjestelmän reaktioihin. So about 10-12% of the patient had some of these autoimmune responses. Ja autoimmuunivasteita tuli 10-12% potilaista. So if we look at the patients in general, there were excellent responses in these relapse refractory patients, and some of the responses, 30%, were excellent cytoreduction, excellent reduction in myeloma. Ja kun tutkittiin sitten vasteosuuksia, yleensä vasteet olivat aika hyviä ja erityisesti 30% oli erinomainen vaste siltä osin, kuinka myöskin sitten eli myeloomasolut heikentyivät. And even patients who were refractory were progressing on two classes of drugs like proteasome inhibitor and immunomodulatory drugs. Quarter of these patients responded. Myös sellaiset potilaat, jotka eivät olleet reagoineet hoitoon, niin kuitenkin sitten reagoivat sillä tavoin, että reagoivat myöskin näihin immunomodulaattorien käyttöön ja proteasomi-inhibiittorien käyttöön. And even high-risk cytogenetic, there were some good responses seen. Ja myöskin nähtiin hyviä vasteita näille korkean riskin sytogeneettisille. So that's just to show you that there's delaying relapse in those refractory patients by an average of 17.5 months. Ja viive siinä vasteen näkymisessä oli suurin piirtein 17,5 kuukautta. And about 10% of the patient needed to stop treatment, mostly because of side effect related to pomalidomide. 10% potilaista joutui keskeyttämään hoidon. Useimmiten se liittyy pomalidomidin käyttöön. So this is a very interesting combination that need to further be explored. Kiinnostava yhdistelmä siis, jota täytyy tutkia vielä lisää. Now, when patient get a transplant from a donor, we call that allogeneic transplant. Silloin kun potilas saa kantasolusiirteen joltakin luovuttajalta, sitä kutsutaan allograftiksi tai allogeneettiseksi transplantaatioksi. And some patient after allotransplant they do relapse. Joillakin sitten tauti uusiutuu sen luovuttaja-kantasolusiirron jälkeen. Mm-hmm. So the question is that when we give this donor lymphocyte, can we activate their anti-myeloma activity by blocking PD-1? Kysymys onkin siitä, että jos saadaan luovuttajan lymfosyyttejä, onko mahdollista sitten aktivoida se PD-1 esto? So I'm just going to give you an example of a patient who, before allotransplant, she had normal PET scan. Tässä esimerkkinä ennen kantasolusiirtoa. Tässä vasemmalla näkyy normaali PET-skannauskuva. 3 months after an allotransplant, she was relapsing with extramedullary disease outside the bone marrow. You can see in the pancreas and the gallbladder there was myeloma. Ja 3 kuukauden jälkeen sitten tauti uusiutui luuytimen ulkopuolella, oli haimassa sekä myöskin sappirakossa. And this patient is heavily pretreated, relapsed quickly after transplant. So she received donor lymphocyte infusion. Sitten hän oli jo saanut paljon hoitoa ennen sitä kantasolusiirtoa ja sitten hän sai sen luovuttajan kantasolusiirron. A month later she received a dose of nivolumab. Ja kuukauden päästä sai nivolumabia annoksen. And what you can see how quickly the extramedullary disease disappeared. Näette kuinka nopeasti se luuytimen ulkoinen tauti katosi. So
these classes of drugs are very important. Tällaiset tämän luokan lääkkeet ovat tärkeitä. Unfortunately, the FDA issued a warning against checkpoint inhibitors. Valitettavasti kuitenkin Yhdysvaltain lääkevirasto FDA on antanut varoituksen koskien juuri näitä immuunijärjestelmän säätelyyn vaikuttavia lääkekokeita. Because there were a couple of clinical trials that were ongoing using checkpoint inhibitors where there were more death in the arm that had checkpoint inhibitor than the arm that did not have. So these trials are on hold, awaiting further analysis to see why did these side effects happen, how can we get rid of them. Ja kahdessa tutkimuksessa ne keskeytettiin sen takia, koska toisessa ryhmässä oli enemmän kuolemia, kun oli hoidettu nimenomaan näille checkpoint inhibitoreihin vaikuttavilla lääkeaineilla kuin siellä, missä niitä ei käytetty. Ja nyt sitten vaaditaan lisää analyysiä siltä osin, että nähdään, mistä syystä ne haittavaikutukset tapahtuvat. Okay. So, I mean, I guess where is the future? And I think I showed you earlier the slide was a lot of, combinations. The question now, can we include daratumumab as an induction treatment? And do we use carfilzomib or we use bortezomib as an induction treatment? We actually have clinical trials in the US trying to compare these regimens. Ja kysymys onkin sitten tulevaisuuden osalta, että mikä on sitten se seuraava hoitomalli? Onko se, että lisätään se daratumumab sinne carfilzomibin kanssa vai käytetäänkö sitten bortezomidia? Ja meillä on USAssa tällä hetkellä meneillään sellaisia kliinisiä tutkimuksia, missä asiaa selvitetään. And then do we use a stem cell transplant alone or with CAR T-cells? Ja käytetäänkö kantasolusiirtoa yksin vai sitten sen CAR-T-solun kanssa yhdessä? And then what is the best maintenance? Is it immunomodulatory drugs with elotuzumab or nivolumab? Ja nämä edelliset siis alkuhoito ja sitten se vakautushoito ja nyt sitten vielä ylläpitohoidon osalta, mikä on paras yhdistelmä, onko se nämä immunomodulaattorit plus vai ei, elotuzumab vai sitten niiden kanssa nivolumab tai ei sitä. So our old total therapy approach, we are based on, the more the better. Now our total therapy approach is more, scientifically based and hopefully will lead to a better result. Aikaisemmin siis ajateltiin, että mitä enemmän annetaan hoitoa, sitä parempi tulos, ja nykyisin ajatellaan niin, että mitä enemmän tieteelliseen tutkimukseen pohjautuvaa hoitoa annetaan, sitä parempi tulos. Okay, so I think this is my conclusion slide, is that survival is improving of patient with multiple myeloma because we have better combinations. Tässä yhteenvetoni elonjääminen ja elonjäämisprosentti parantuu, koska meillä on parempia yhdistelmälääkehoitoja. And I think combination therapy are providing higher rate of responses, specifically negative minimal residual disease that is associated with improving survival. Ja yhdistelmähoito vaikuttaa myöskin siihen, että MRD-negatiivisia on huomattavasti enemmän, ja se myöskin sitten taas parantaa sitä elonjäämisen tilaa. I am very excited about immunotherapy because I think that's a very important part of the treatment, and I think that should be included in novel combination therapy, and that may be the key to curing patient with myeloma. Itse olen sitä mieltä, että immuuniterapia on todella kiinnostava ja lupaava, ja sitten kun se yhdistetään, ja se pitäisi yhdistää näihin yhdistelmähoitoihin, jolloin myöskin se parantaa todellakin sitä lopputulosta, ja se on ihan siis oikein tärkeää. All right. So that's my presentation. I'll be happy to answer any questions.